Tervehdys kaikille, minä olen Blizzardska ja tervetuloa takaisin Pokemon Alpha Firemanon Psychic läpipelun pariin. Tänään on viimeinen jakso, jossa me hoidetaan koko Pokemon liiga, eli voitetaan Elite Four, Championi, käydään lopputekstit läpitte, kiitos puheet ja lopuksi vielä haastataan meidän rivali Mei ennen kuin painutaan kotiin nukkumaan. Ja fiilistelemään tätä Psychic mestaruutta, joka on kohta minun, mutta ei vielä. Kohti mennään tuota ensimmäistä Elite Four memberiä, mutta ennen sitä esitellään meidän tiimimme, joka on nyt level 56 ja olemme nyt samoilla aallonpituuksilla meidän championin boksujen levelien kanssa, että tästä nyt ei välttämättä tule niin overpowered näytös kuin mitä noita salijohtajia vastaa, mutta katsotaan mitä meidän boksulta löytyy. Viime jaksossa käytiin toi filleri, käytiin vähän tapahtumia Onosakikin aikaa, eli näytin meille miten Archien matsit meni ja Bramble Kyogre, joka me tapettiin vahingossa, ja sitten vielä Välly haastettiin vielä erikoisuutena. Morsiammalta löytyy Psychic, Moonblast, Thunderbolt ja Calm Mind esineenä Gardevoirit, eli Gardevoirin megakivi löydetty tässä jaksojen välissä. Sitten Taikurilta löytyy Psychic, Shadow Ball, Dazzling Gleam ja Hidden Power, ja se on Hidden Power Fire, kun kävin sen tuolta Hidden Powerin aikaiselta tarkistamassa. Esineenä löytyy Alakazite, eli mega kehitetään myös Alakazami. Lunarietilla löytyy Psychic, Ice Beam, Calm Mind ja Grasknot nimiset liikkeet. Quick Claw -itemi, koska se on obviously aika hidas Pokemon, niin se pääsee sitten yllättämään Quick Clawilla, Psychicilla, Calm Mind -boosteilla sitten Ice Beam, Grasknot, you know the deal. Krossikallo, Meteor Mash, Zen Headbutt, Earthquake ja Bullet Punch. Sillä on Soft Sand, joka boostaa ground-tyypin iskuja ja boostaa tätä sen Earthquakea. Tässä on laitettu PP-maksit Holdiin tuolle Earthquakelle. Sitten Chuckilta löytyy Medichamite esine, Zen Headbutt, High Jump Kick, Rock Tomb ja Fire Punch nimiset liikkeet. Fire Punchin kävi opettamassa Hardskelle ja High Jump Kick pistetty toinen PP-maksi, eli nämä kaksi krossikka ja Chucky sai PP-maksit käyttöönsä, loput sai PP-uppeja. Ja viimeisenä meillä on Mysafir, jolta löytyy Surfi, Psychic, Power Gem ja Ice Beam. Ja Sea Incense, joka boostaa vesihyökkäyksiä. Tällaisella lineupilla lähdetään liikenteeseen ja ensimmäinen Elite Fouriasen on Sydney ja tää tyyli, miten ne on nää Elite Fouri korridorit ja kaikki muut tehnyt, on tosi hieno. Mä uskon, että toi ei oo rahaa, mitä tuolla on tuolla Montussa. Muuten olisi Roope Ankka tämä meidän Sydney, mutta täällä onkin lehtiä. Hieno tämmönen japanilainen haus tyyppisesti. Ja täällähän istuu mustassa tuolissaan odottamassa ensimmäistä haastajansa. Tervetuloa haastaja, mä olen Sydney eli The Fourista. Niin olet, ja nyt sinä saat pataas. Nyt mä haluan tarkistaa, että mulla on animaatiot päällä. Kyllä ne on, joten mennään asiaan. Pidän tuosta katseesta, jonka annat minulle. Näyttää siltä, että tarjoat mulle hyvän matsin. Se on hyvä, näyttää tosi hyvältä. Eiköhän pistetä homma pystyyn ja näyttää, mitä Pokemon-liigassa matsetaan. Ja nää transitiotkin tosi hienoja. Elite Four versus Sydney. Pimeän transition kautta lähdetään matsiin. Ja ensimmäisenä tulee Mightyena, mutta Citra kerätköön itsensä vielä. Citra kerää itses. Elite Four on niin eeppinen, että emulaattorikin lagii täysillä. Morsian aloittaa tämän näytöksen level 50 Mightyena. Eivät ole ihan pushovereita nämäkään kaverit. Avataan Moonblastillä tää peli. Sen pitäisi tuohon tippua, kyllä. Critical hit. Ei chanssiä. Ja sitten seuraavana tuleekin Sharpedo. Me nyt voitais tuoda ihan ketä tahansa, mutta mehän vihataan Sharpedoa. Archie antanut pahat traumat siitä. Jatketaan samalla linjalla Moonblastia ja jännä kyllä, että ollaan nopeampia kuin Sharpedo. Sharpedo on vissiin nopeampi kuin Gardevoir pitäisi olla, mutta mikä sille mahtaa. Shiftri tulee kentälle. Tuodaan vaikka Taikuri. Meillä on tosi paljon vaihtoehtoja Dark-tyyppiä vastaan, vaikka me ollaan heikkoja niille.
Mutta meitähän löytyy coveraket, et meihän me voida mitenkään hävitä. Tämä Tengu, katsois paljon Hidden Power Fire tekee. Aa, täällä ei olekaan Inner Focusta, niin ei. Voitu estää tuota, mutta katsois paljon Hidden Power Fire tekee tohon. Melkein tappaa se. Ihan kiva. Sieltä tulee Full Restore. Hiilataan Tengu. Mut jospa nyt krittais vaikka tai tulis High Rolli. Ei sitten. Ei sitten. Se nyt tykkää hiilata. Se ei halua menettää Tenguansa. Ainoata kiusakappaletta. Nyt uusiksi. Hidden Power Fire on hyvä työkalu, koska Stevenillä on teräspoksuja, niin sitä pitää puskea läpi. Sinne putos Shiftri. Seuraava Pokemon onkin Absol, joka on sen S-Pokemon. Tuodaan Chuggy sitä vastaan. Ja potkaistaan Absol menemään. Absol on hyvä attakki, mutta ei sillä ole hirveästi nopeustattia, mikä tekisi siitä sitten uhkaavamman boksun, mutta on se tarpeeksi uhkaava ilmankin speediä, mutta ei niin uhkaava, että se pystyisi mahtamaan meidän mitään. Siisti Pokemon kyllä kuitenkin, että kaiken puolin. Cacturn jäädään sisään. Ja tehdään Fire Punch. Katsotaan paljon se tekee siihen damagea. Ja ykkösellähän tippuu, noin. Sinne tipahtaa ensimmäinen eli The Four Memberi. Suht vaivattomasti. How do you like that? Hävisin. Oli hauskaa, ei se haittaa. Tämän kun on Chad. Kuulis mitä tästä loserin täytyisi sanoa. Nyt se mikään loseri on, mutta kuitenkin. Se on vielä pitkä matka edessä. Seuraavaa vaan. Ensimmäiset Elite Four Memberit ovat aina helppoja. Mutta ei aina. Ja noita superpotioneita jäljellä, niin voidaan niitä käyttää. Hiilaamaan tämmöset pikkuvahingot. Käytetään hypereita sitten muihin tarkoituksiin. Sitten on Phobe seuraavana vuorossa ja lumpee lehtiä. Ja muutama haamu menee sytyttämään noi lyhdyt tuolta, että on se kiva. Kiva, että teillä on erilaisia siirtymäanimaatioita ja kaikkea kivaa tuolla, mutta nyt kylmä viima kulkee selkäbiitäni pitkin. Musta tuntuu, että mä haluan pitää taikurin tähän taisteluun kärjessä. Mä en kyllä muista, mitä sitä ekana tulee, mutta ei se mitään haittaa. Täällä on muuten se haamutyttö, joka istuu tuossa tuolissa. Täytyy poitata videolle, että näette sen. Mutta se varmaan näkyy tässä välissä. Viimeistään tämän katskenen jälkeen, kun tää vaihtuu, tästä sit se näkyy. Haha, olen Phobe Elite nelosista. Ei se näkynytkään. Mitä ihmettä? Mulle on valehdeltu. Olen tehnyt koulutukseni Mount Pyrella. Kun koulutin itseäni siellä, niin minä pystyin kommunikoimaan Ghost-tyyppi Pokemonien kanssa. Meidän skytkös meidän Pokemonin välillä on erittäin luja, joten katsotaan saatko meihin yhtään damagea. Haamutyttö ei näkynyt tuolissa, tai sitten se näkyi, mutta mä räpäytin. Ehkä, en mä tiedä. Phobe, eli The Four Member, joka käyttää Ghost-tyypin Pokemonia, Dusclops on ensimmäinen Pokemon. Evi oli The Monsteri, jonka takia Dusknoiria ei nähdä koskaan kompetitiivessa, koska Evi oli The Dusclops. Liian hyvä, liian hyvä. Shadow Ball, katsotaan paljon se tekee. Ja taikurihan, taikuroi nämä haamut menemään, ei näe mahda mitään, ei mitään. Sableye. Ja siihen morsi on. Sableye. Silloin, jos olisit kolmoskenessä, niin sulla ei olisi mitään heikkoutta ja meillä olisi vaikeuksia tappaa sua, mutta eipä oo enää. Löydettiin sinunkin heikkoutes. Spiritomb kans. Pitkään saatte rellestää vitoskeneen asti ilman teillä oli mitään heikkouksia, mutta nyt teillä on heikkoudet. Kiitos Fairy-tyypin olemassaolon tästä genestä eteenpäin. Morsi on 5-7 levelille palkinnoksi eforteistaan. Ja kukaan ei tuu perässä. Banette
tuodaan vaikka crossikka. Panette kykenee tässä pelissä myös mega kehittymään, sillä on kaikkein kovin ghost-tyypin attakki näistä. Mä haluan muuten miettiä tuossa äsken, että mitä yhteistä oli Darkilla ja Psychicilla. No Dark Psychic Pokemon on muussa Huupa ja sitten tämä Malamor, jotka on tulleet tässä generaatiossa itse asiassa. Attakki boostit jäädään näillä sisään. Ja Taikuri 5-7 levelille. Ja tulee toinen panette jäädään sisään. Eiku itseasiassa hetkinen. Hoopa Unbound on Psychic Darkia. Mut sitten muita Psychic Ghosteja on sitten Hoopa ja Lunala muun muassa. Sellaisia Pokemoneja. Sitten sen Headbutt. Noin. Sinne pitäis vanetet pudota helposti. Nuket häviää edestäni. Lunaritti 5-7. Chagi 5-7. Ja Maisafiro sitten varmaan ilma. Dusknoir jäädään sisään, koska se on spesiaaldefensiivinen olento. Se lisää nyt vähän liikaa painetta meille, mutta ei välitä paineesta. Täältä tulee sen Headbutt plus ykkösellä. Ei tappanut sitä. Tiimikapteeni jää sen tää henkiin. Ja nyt tulee ensimmäiset hiilit. Se on vähän nihkeetä oli generaatiossa kolme, kun löytyi vaan kaksi Banetta ja kaksi Dusclopsia ja sit Sableye. Olisivat nyt tuoheet tähän peliseen sen Gengarin. Jos oli jotain saumaa käyttää muitakin boksuja. Mut eipä sitten. Jos se... Noni. Mä olisin just sanomassa, että älä nyt hiilaa toisen kerran, mutta hiilaa nyt sitten. Ei tämä mitään. Kyllä minulla riittää iskuja. Tämän pitäisi olla viimeinen morjens tälle haamulle. Noin. Dusknoir putoaa. Dusknoir on tosi siisti Pokemon, mutta sen piti kaatua nyt. For the good effort. Crossikka 5-7, tuleeko Maisafir perässä? No ei tuu. Heivatti, hävisin. Älkää kiroilko Pokemon videopeleissä. Ei sanota Darnia, kun sanotaan Jeez, I just lost. Haamutyttö jää sen haamutytön kanssa tänne keskustelemaan mukavia. Otetaan Maisafir seuraavan matsin aloitus Pokemoniksi. Ja hiilataan jengi damagesta. Mä en ikävä kyllä pystynyt käyttämään tässä läpipelussa yhtään noita meikäläisen vitamiinipurnakoita, eli mömmöjä, muistamaan noiden statteja, mutta jos oltais kasikenessä, niitä pystyis käyttämään loputtomasti. Tää on hieno transition, tämä täällä, näin. Luminen mökki. Se vaikuttaa Arskan mökiltä tämmönen. Olisi kyllä tosi siistiä, mutta kun se ei ole. Jäätä! Ovi auki. Ja sit yhtäkkiä sä tulee mörkötyyliin, koko lattia jäätyy ja mä en pysty liikkumaan enää. Voinko mä edes liukua? Ei. Olisin tontunut edes liukua tonne Glacian luokse. Ja muuten Glacia on tämän naikkosen nimi, mutta minun maskottini Glaceonin japaninkin nimi on Glacia. Joten aika jännää, että Pokemon ja Elite Form Emperor jakaa saman nimen japaniksi. Mutta täällä on eri nimi Japanissa kuitenkin. Niin, ymmärrätte varmaan. Tervetuloa, olen Glacia Elite Formista. Olen matkanut kauas hoeniin ja hionut jäätyypin iskujani ja taitoja. Mutta olen vaan nähnyt heikkoja kouluttajia heidän Pokemonejaan. Ne on hävinnyt sulle siis. Mitä sinä mahdat minulle näyttää? Olisi helpotus, jos näkisin erittäin hyvän matsin. Eiks vaan? Glacia on tosi kylmä nainen. Kylmänä nimeltä Glacia. Ja hän heittää Glolien. Jäi sen riisipallodemonin. Onigori, kun on japaninkielinen nimi. 52-tasoinen boksu, laitetaan Power Gem. Katsotaan, mitä se tekee. Puolet. Sitten tulee screenit. Harmi, kun meillä on break-breakkiä kenelläkään opetettu, mutta eihän me semmosia tarvita. Totta kai sieltä hiili tulee.
käytetään nyt tämmöisiin gleileihin, eikä käytä S:ään ollenkaan. Kattokaa, sieltä tulee critical hit. Ei välitetä. Onneksi tajus lopettaa hiilaamisen tohon kohtaan. Sinne putos gleili ja leveli saataan 57 My Saphir. Minun Saphirille leveli. Frostlash. Jäädään sisään. Frostlash löytyy Sword Nutslokesta jukina. Tuoreessa muistissa, mitä tää Pokemon tekee. Sieltä tulee nyt Haili, ja se tarkoittaa Snowcloak Abilityllä riemupäivää. Elikkä nyt se pystyy potentiaalisesti väistämään kaikki iskut. Mutta minä en missään iskuja. Minä osun ne kaikki. Ehkä tässä Shadow Ballin jälkeen, mutta... Outsusta. Ja light screeni päättyy. Sucks to be you. Tulee vähän vettä niskaan, niin saadaan loska... Loskalässi. Loskaneiti. Kuulostaa jotain muumilaksohaa, mutta loskaneiti. Power Gem. Kaikki iskut osuu. Ei Snowclock, ei mitään. Ignorataan semmoset. Noin. Nyt kyllä valitaan Poksu pois. Ei saa sviipata. Toinen Frostlassi, no jatketaan. Hetkinen, mä yritän tulla Lunariittiin, mutta ei silloin. Lunariitillä ei ole Rock-tyypin iskuja, koska se ei osaa tässä generaatiossa Power Gemiä. Kun kasikenessä se on TR ja sen voi sopettaa sen, mutta ei tällä ole. Ei hei. Tämän pitäisi riittää. Yksi bullet punch olisi siinä. Critical hit. No. Olisi se nyt kritittömänäkin varmaan tappanut. Veikkaisin. Heille pysähtyy. Jäljellä pitäisi olla enää Valrein ja sitten joku toinen Pokemon. Katsotaan nyt paljon Lunariitin Grasknot tekee tähän Valrein. Nyt on testin paikka. Sieltä kuuluu semmonen tusahdus, että kyllä se jonkin verran painaa tämä Pokemon. Quick Claw aktivoituu. Aa, kyllä se kivasti tekee damagea. Ja surfi vie sieltä puolet. Katsotaan, onko kuu nopeampi kuin Mursu. On se. Mursut ei liiku täällä niin nopeasti. Ja sieltä tulee kritattu Grasknot. En ole kyllä koskaan runnannut Lunatolella Grasknottia, mutta kerta se on ensimmäinen. Ja se onnistui erittäin hyvin tämä kokeilu. Sitten tuodaan vaikka Morsion. Viimeistä Gleiliitä vastaan. Täälläkin löytyy harmikseni vain kaksi kopioa taas. Kaksi Gleiliitä, kaksi Frostlashia ja yksi. Yksi vaivainen tommonen Valreini. Antakaa Sealialle kunniaa. Eihän ne voi antaa. Eihän ne semmoista voi antaa. Noin vaan. Thunderbolt. Okei, Protect. Onks nyt kivaa? Ai sillä ei olekaan Ice Bodya. Se on sit varmaan Inner Focus. Tai mikä ikinä onkaan Gleilin toinen ability, mutta minä tiedän ainakin se, että se kaatuu tähän Thunderbolttiin ja Lunariitti nousee 58 tasolle. Kiilas taas tuttuun tapaan. Täällä on kova palava sielu. Meillä on mieli aika palava. Mulla on semmonen palava passioni päästä mestariksi tänään, että siksi. Aloitan Chugilla seuraavan Elite Four Memberin ja viimeisen heistä, eli Drake. Dragon-tyypin kapteenin. Lohikärme Pokemonit saa nähdä nyt, että täällä on voimakkaampi Pokemonin tulossa vastaan. Psychic Ice Pokemonia muun muassa ovat Jynx. Tulee näin nopeasti mietityttynä. Ja Psychic Dragoneita, kyllähän niitä on. Meillä on Latias, Latios ja... Kyllähän niitä. Siinä oli yksi Psychic Dragon. Sitten on Necrozmon Ultramuoto on myös Psychic Dragon. Että sellaista. Sellaiset oli kytkökset. Ja Psychic Steel, kun tulee tuolta, niin esimerkkeinä on Metagross ja Bronzong. Näin. Joku hetkinen, meidän pitää hiilata Poksut. Me pitää hiilata Poksut, ei me nyt voida omin päin mennä ramboilemaan. Näin.
Tai no voidaan me mennä, mutta tulee vähän vaikeampi. Mikä olisi teidän mielestä kivaa, koska mä oon nyt tuhonnut nää Elite Four memberit helposti. Noin. Let's go, Drake. Pistä stakki kiinni, tää on lasten peli. Minä olen viimeinen Elite Four jäsen nimeltä Drake Dragon Mestari. Luonnollisessa tilassa Pokemonit ovat villejä eläimiä. He ovat vapaina. Joinakin hetkinä he kiusaavat meitä ja toisinaan taas auttavat. Ja taistelevat meidän rinnallamme Pokemon-partnereina. Mut tiedätkö mitä siitä vaaditaan? Tiedätkö sinä mitä siihen tarvitaan? Joten poika, jos et tiedä, niin sinä et ikinä voita minua. Aha. Paras transito tulee nyt. Lohkari haukkosee palan ja siinä on Drake. No niin, kapteeni. Maata näkyvissä. Altaria tulee ensimmäisenä ja mut tulee Jaggi. Hän olisi muistaa, että sieltä olisi tullut Shelgon, mutta eihän sieltä mitään tullut. Rock Tombilla lähdetään liikenteeseen. Tekee paljon penaltia Pure Power. Moon Blast. Ei tunnu missään. No nyt se vähän tuntuu. Mutta Special Attack Droppi ei tunnu missään edelleenkään. Ei oo pettänyt akkurasit minua vielä kertaalleen, että olen valmis kokeilemaan onneani. High jump kick. Just kun mä sanoin noin, niin sit se missaa. Ei! Mä olis halunnut stylata, mutta ei Drakelle saa stylaa. Boksu pyörtyy. Tuodaan lunariitti. Se hiilaa Chuggin. Että saadaan viimeisetkin expat kotiin, vaikka sillä ei toi enää tässä vaiheessa mitään väliä. Se voitto oli mun. Dragon Pulse tekee mitättömän vähän damagea. Täältä tulee, kuulkaa, jääpyssy! Suoraan tosta Lunatonen nenästä. Tai se, nyt se tuli sieltä sirppikaaresta. Ei mennyt oikein Game Freak, että mistä se tulee. Se tulee tuolta keskeltä. Flygon. Tuodaan Mysafira. Sitä vastaan. Me kaikki pärjätään dragoneille. Ei meillä ole mitään hätää. Flygon on yksi uhreistani, joka kuolee Ice Beamiin. Kaikki kuolee Ice Beamiin. Näin. Ei mitään sanomista. Ne ovat kaikki kuolleet. Chuggy 58. Salamence. Jäädä sisään. Ei tunnu noin intimiteerit missään. Täältä tulee. Ja se putoaa sinne. Easy money. Morsion 58 tasolle. Sieltä tulee Storage Poweri, mutta ei tarvita sitä. Taikuri 58 levelille. Sieltä tulee Flygon. Ja me tuodaan taikuri, koska mä en halua, että Mysafir ampuu Ice Beamit kaikkiin boksuihin. Kyllä me voidaan muutakin tehdä. Täältä tulee Dazzling Gleam. Ei kuollut. Boom Burst. Ei tee mitään. No, nyt tuli vahinko. Piti ottaa Shadow Ball, mutta sieltä tulikin nopealla klikkauksella Hidden Power Fire. No ja tekee aika... Etten sanoisi, että ihan kiva damaget, vaikka olikin resistattu hitti. Noin. Todiste, että Alakazam ei ole heikko. Mysafir 58. Viimeisenä on King Dry, otetaan Grossikka sitä vastaan. Eihän näillä ole mitään vastusta. Yksi on ainoastaan kaatanut meitä. Se johtuu vaan siitä, että high jump kick missas. Arska ansaitsi ton. Ettei ei olla niin ylivoimaisia kuitenkaan. Joo, niin. No joo. No se yksi earthquakekin riittäis. Sanon minä ainakin, että riittäis. Noin, sinne meni. Ei tarvi mennä nukkumaan.
Ja kaikki on nyt 58 levelillä viimeisessä taistelussa. Viimeistä taistelua varten, että nyt on kaikki hyvin. Superb, it should be said. Kyllä. Aivan superi homma. Ansaitset kyllä kaiken krediti siitä, että olet tullut näin hyväksi Pokemon kouluttajaksi ja sinulla todellakin on nyt sitä tahtoa. Mestari odottaa. Ole hyvä ja lähde. En halua kuunnella enää selityksiä. Selityksiä ei enää kuunnella siis. Sanoi muuan kapteeni. Perämies Arskalle. Laivan perämiehen, mutta en ole ollut ikinä Kreikin laivalla, joten en kommentoi asiaa enempää. Sitten on se hetki, jolloin minut mestariksi kruunataan. Me aloitamme tämän leikin tuttuun tapaan. Aloitetaan vaikka Chugilla, se siellä kärjessä onkin. Joten sitten tai save, tehdään parhaamme. Tie mestarin luokse on järkyttävän pitkä, mutta se pystyy juoksemalla taittamaan. Onneksi. Kohti viimeistä, ei viimeistä, mutta toiseksi viimeistä matsia tässä finaalijaksossa, sillä meillä on vielä mei tämän jälkeen, lopputekstien jälkeen. No mitä Steven? Psychic Pokemonit jyränneet koko regionin ja nyt ne tulee viemään sulta tittelin tänään. Tänä marraskuisena päivänä vien sen sinulta. Tervetuloa, Arska. Minäkin toivoin, että pääsisit tänne jonakin päivänä. Kerrohan. Mitä olet nähnyt Pokemoniesi kanssa tällä matkalla? Mitä olet tuntenut tavataksesi nämä kaikki mahtavat kouluttajat? Matkata täällä rikkaassa huonin maassa. Onko se herättänyt sinussa jotain? Haluan, että näytät minulle kaiken, mitä olet oppinut. Minä ja Pokemonin vastaamme samalla tavalla. Aloittakaamme! Versus Steven, Pokemon League Champion. Pokemon Alpha Sapphire, Mono Psychicin mestaruustaistelu. Skarmory tulee ensimmäisenä. Ja Citra ei pidä tästä. On kyllä erittäin hyvä remiksi Stevenin temestä. Ja Stevenin temehän on remiksattu Smash Ultimateen Soshiopen remiksenä. Fire Punch tekee vain puolet Skarmory, mutta nyt ollaankin jollakin samoilla tasoilla. Että tästä tulee tiukka vääntö. Mutta koska minä haluan tehdä finaalinäytöksen jännittäväksi, niin High Jump Kick. Ja se osuu. Skarmory on poissa pelistä, ensimmäinen Pokemon alhaalla. Ja Lunaritti 59. Seuraava Pokemon on, onko se Armaldo? Ei, kun se on Aggron. Aggron. Otetaan siihen sitten vaikka pass. Vai Sapphire. Ei sitä tarvitse High Jumpkin kautta, se on Sturdy. Tappaa Chuckin. Stevenin kaikki Pokemonit on muuten Galarissa, mikä on ihan kiva. Olisipa nyt päässyt sinne Galar Star Tournamenttiin, mutta ei tullut kutsua. Tuhotaan se Sturdy, jos se oli, mutta ei haittaa, vaikka ei olisi ollut. Stonehenge vie sieltä puolet, nyt surfia. Vedet niskaa ja Aggron ulos. Sinne putoaa toinen Pokemon. Armaldo. Tuodaan Morsian sitä vastaan. Morsiamella hoidetaan Armalta menemään. Ja Psychic. Mä uskon, että me ei tarvitse ollenkaan mega kehittää ketään, ellei sit tuu hätätilanne. Tässä saadaanko tää Thunderboltisen alas? Joo, saa. Armada putoaa sinne, sitten on vielä Cradily, Claydol ja Metagross jäljellä. It's time for Cradily. Tuodaan taikuri. Ja Cradilyä vastaan käytetään Psychic. Ja
ei vaan puolet. Sitten tulee Confuse Ray. Tästä alkaa Fun Times. Hauskat ajat alkavat tästä. Ja mä lyön itteni, totta kai. Viimeisessä ottelussa kaikki shit tapahtuu Arskalle. Nyt täytyy heikentää tuota gradeli, koska nyt ei saikikki sitä tuu tappamaan. Äisit. Älä vaida iskua, sit ainakin lyöt Confusionille ittees. Taikuri herätys. Ei taikuri nyt pysty. Ei taikuri nyt kykene. Täältä Chucky. Kikadrainia vaan. Sitä tarjoillaan minulla nyt oikein kunnolla. Katsotaan paljon sen headbutt tekee siihen. Ei se läheskään, toi joka bulki. Aikasta bulki, Cradle. Katsotaan paljon se high jump kick siihen tekee. Itse asiassa se tappaa sen kyllä, mutta Medicham ei tätä tuu selviämään. Se kuolee toksikkiin. Ellei tämä levelin kautta tuleva HP-boosti pelasta sitä. Mä kyllä epäilen, että ei. Ei. Chucky kuolee poisoniin. Cradle olikin pahempi vastus kuin mä kuvittelin. Sitten tuodaan, sieltä tulee Claydol seuraavaksi, niin tuodaan vaan taikuri. Katsotaan paljon se Shadow Ball tekee. Claydolhan tulee sieltä, ja Shadow Ball, katsotaan paljon se tekee damagea. Ei tee mitään. Taikuri kuolee Earth Poweriin. Sitten tuodaan meidän Avengers-tiimin seuraava jäsen Lunariitti ja Crasknotti vaan suoraan, niin tipahtaa siitä. Noin. Crasknotti on hoidellut porukkaa tänä aikaa huolella. Täällä yksi Pokemon, se on Metagross, ja sitä vastaan mennään meidän omalla Metagrossilla. Crossikka versus Mega Metagross. Nyt katsotaan, nyt se katsotaan. Onko tämä ohi? Mä en usko, että tää on ohi tästä iskusta, mutta katsotaan. Stickpin. Sieltä tulee nelikätinen Mega Metagross, jolla on Tough Claws Ability. Eli kaikki kontaktiiskut tekee paljon damagea. Giga Impact. Joo, Steven tukehtui oikein kunnolla. Se oli siinä, ihmiset. Minä olen teidän uusi Pokemon-mestari, Psychic-tyypin mestari, psyykkinen mestari. Se oli siinä. That's it. Joten minä champion hävisin. Näin. Olihan siinä omat hetkensä, mutta kuitenkin Cradle aiheutti vähän päävaivaa. Niin kuin oletin, olet kyllä aika monen kouluttaja. Onneksi olkoon. Että voitit. Tunteet sinun Pokemonsi kohtaan. Ja se, että taistelit noin tunteella, ovat luoneet loistavan voiman. Sai psyykkisen voiman. Kyllä minä tunsin rinnassani sen hienon innon siitä matsista. Sitten Mei tulee antamaan tälle vielä viime hetken vinkkejä ennen mestaruusmatsia. Ja se on jo ohi. Mä voitin. Jee, yeah, Mei, voit sä uskoa? Mut meillä on vielä matsi käymättä läpi. Sinä Arska teit sen. Isäsi sai juuri äsken kuulla, joten tänään olet voittaja. Onneksi olkoon. Nyt meidän pitäisi tallentaa sinut mestarien kirjoihin. Olen pahoillani. Vain treeneri, joka on päässyt championiksi, voi mennä eteenpäin. Joten sinun täytyy odottaa professorin kanssa. Eikä! Vitsi vitsi. Säännöt on sääntöjä. Onneksi olkoon Arska oikeesti. Thanks Mei. Kohta me matsataan. Mutta ennen kuin mä oon pitänyt mun pitkät puheeni. Peli tallennettu pakolla, joten jos tää korruptoituu, niin ei voi enää mitään, ei voi palata takaisin. Käytetään tätä masinaa, jolla tallennetaan sun mahtavat Psychic Pokemonit galleriaan. Kaikki kuusi. Kaikki kuusi.
josta tänään yleisö valitsee, kuka oli teidän oma suosikkinne, mutta ensiksikin Hall of Fame. Chuggy, Medicham level 59. Morsian, level 58, meidän Gardevoiri. Alakazam, Taikuri, level 58. Metagross, Krossikka, level 58. Starmie, My Saphir, 58 levelinen. Ja Lunariitti, Lunatone 59 tasoinen. Keulia. Se oli siinä. Onneksi olkoon Psychic Mestari, Pokemon League Champion Arska. Upeeta. Tätä hymyä ei pyyhitä pois minun kasvoiltani. Ai että. Ennen kuin Sitrat lopullisesti tuhoutuu kaikkeen tähän lagiin ja omaan muuhun, niin aurinko paistaa, mutta täällä ei paista. Nyt on pimeitä ja on yö, kun minä tätä nauhoitan tätä viimeistä jaksoa Pokemon Alpha Safari Mono Psychicista. Ja nyt mei odottaa täällä ja tervetuloa takaisin, Arska. Mä olin hetken vaan poissa, et ei huolta. Minä luulin, että tiesin, että me molemmat ollaan täällä, mutta että sä, me lähdettiin täällä samaan aikaan, joten eikös meidän pitäisi viimeistellä se yhdessä? No mennään yhdessä kotiin, kun sä selkeästi pelkäät kävellä täältä Victor Roadista turvallisille seuduille. Mennään Little Roadtaan, mennään kotiin. Juomaan kaffeet, voittokaffeet, eiks vaan? Mä lasken hetkeksi ohjaimen alas. Koska tämä ohjain pitää selkeästi vaihtaa. Ja mun pitääkin hommata kohta uusi ohjain, koska toi vanha pirkka ei toimi enää kunnolla. Se ihmiset oli Pokemon Alpha Sapphire Mono Psychic läpipelu, mutta tässä on vielä loppuun toi Mei-matsi erikoisena bonuksena. Meitä siis oli tosiaankaan näytetty koko läpipelun aikana, koska A, mä en koenut sitä tarpeelliseksi, B, se toinen syy, miksi se on tarpeellista, koska mä en saa alussa napattua Psychic Pokemoneja ennen Mei-matsia. Koska Mei-matsin jälkeen saa vasta ne Pokeballsit. Ja, niin sen jälkeen on se nappaaminen mahdollista, että sen takia ei voida meitä näyttää. Että se näyttäisi typerältä, että joo, mä nyt näytän Mein ekan matsin ilman Psychic Pokemonia. Ja jatkossa sitten käytän Psychic Pokemonia, mutta ei siinä ole mitään järkeä. Ja sen takia meitä ei näytetä paitsi tässä lopussa. Ja tosiaankaan tämän jälkeen ei tule Delta-episodeja, mikä on siis tämä postgame-osuus tästä. Eli ei nähdä Zinnia, kun nähtiin Zinnia ainoastaan tuossa takaumajakson katskenessa Mattin kanssa. Matt on siis tämä Archin tämä yksi executive. Mutta ensimmäisen kerran me pelastimme Rohvessorin meidän matkipilla suokkaalla, joka sitten nopeasti korvattiin Morsiammella. Ja tässä näytetään kuva kollaasia näistä mun tapahtumista, mitä tää tapahtuu täällä läpipelun aikana. Mutta te voitte katsoa näitä kuvia tuossa, minä aion puhua tästä läpipelusta, eli mitä mieltä minä olin tästä Let's Playstä. 15 tyypitys on nyt purkissa, jäljellä on enää 3, ja ne tullaan vetämään vuonna 2021, ja sen jälkeen mun monourakkani on päättynyt 8. YouTube-vuotena. Alun perin mä suunnittelin, että läpipelu vedettäisiin Pokemon Saphiressa. Mut sitten mulle heräs semmoinen pieni ajatus, että hetkinen, olemassa on tämä Citra. Ja sillä hän saatiin Ultrasan Nonalokki aikanaan loppuun. Niin sitten mä tunnisin johtopäätöksi, että mun pitäisi antaa mahdollisuus generaation 3 remakeille, mistä hän siis ei ole vielä tullut läpi, kunnollista läpipelua. Sitä on vaan showcaseattu wifi-matsejen muodossa semmoisella videokameralla, joka mulla on edelleenkin, ja sillä perunan kuvalaadulla saatu ne aikaan jälkiselastetut matsit ja puhuttu, huudettu päälle niin maan pirusti. Niin mä ajattelin, että annetaan se mahdollisuus nyt tälle monojuoksulle käydä läpi tämä Omega Ruby ja Alpha Sapphire, mutta Alpha Sapphire-versio siis. Ja en kadu päätöstäni, että tein näin. Sain ainakin käyttööni Psychic Pokemoneja, joilla sitten löytyy. Siis generaatio 3:ssahan olisi tullut paljon enemmän haastetta haastaa Elite Fouria Championi, kun mulla ei ole Pokemoneja
coverakea niin hirveästi siinä kolmosgenessä, kun sitten tässä sitä move coverakeahan löytyi. Eli käytännössä tämä olisi ollut niin sanotusti helpompi vaihtoehto, mutta sitä, siltä kannalta mä en sitä ajatellut, vaan se, että nyt pitää antaa maahis Alpha Safirille ja Omega Rubylle, jota mä olen siis käynyt vielä läpi. Ja oli kyllä juoksu. Mä pelkäsin itse silloin, kun mä tämän aloitin, että kuinka innokkaasti mä tätä aion edetä, kun mulla on tässä sarjan alkuajoilta alkanut tämä minun yliopistoelämä, eli minä olen siis opiskelija ja harrastuksena teen edelleen tätä, vaikka opiskelu vie muuta kaiken energiaa nykypäivänä, mutta annan aikaa kyllä itselleni ja harrastukselle ja niin silleen tälle. Niin vähän kuumotti, että saanko tätä läpipeluta nopeasti ulos, ja niin kyllä tässä oli pientä breikkiä syksyn aikana, kun ei jaksanut aina raahautua etenemään tämän pelin kanssa, mutta sitten lopulta löytyi aikaa edetä tämän pelin parissa, ja sitten sit mä sainkin sen yllättävän nopeasti jo edettyä itekseni, ja sain teetettyä jaksoja nopeammin, ja hei, mä suunnittelen, että joulukuuksi tämä saisi läpi, mutta tämä saatiinkin kuukausi aikaisemmin, että se oli nopeeta. Että tässä tuli ton Vinonan jälkeen semmoinen pienimuotoinen motivaatioboosti, että nyt lähtee. Et niin kuin kutosjakson jälkeen tuli semmoinen motiboosti, että lähdetään tekemään jaksoja tästä. Tämä olikin nopea prosessi, että saatiin loppuun tämä. Eli tässä nyt peräkkäin olette huomanneet, että on tullut peräkkäin Alpha Sapphire-jaksoa, niin se on kertonut siitä. Ja miten tästä sitten saatiin lopulta sitten erilainen tämä Alpha Sapphire monojuoksukokemus, niin tässähän tietenkin piti erotella vähän muihin monojuoksuun nähden. Kaikki monojuoksut on aina samanlaisia, että niissä on jotain eroavaisuuksiakin. Niin eroavaisuutena tässä oli se, että oli tämä takaumajakso, oli toi 9-jakso, missä mä näytin tämän Kyogren, joka me tapettiin. Edelleenkin hyvin katkera siitä. Ja me näytettiin vielä pahisjärjestö matse, mutta pahisjärjestö on siis näytetty aikaisemminkin Mono Dragonissa, Moonissa ja tuossa Diamond Mono Fightingissakin näytettiin. Ja sit näytettiin vielä Vällyn ekstra matsi siihen päälle, että ainakin erottuu joukosta. Ja siinä se meidän metallinen kusiainen, joka tappoi tämä Kaioken. Mä halusin pöydystää sen. Miksi sen heppa teki liikaa damagea? Ei voi ymmärtää. Mutta se oli semmonen juoksu. Ja tykkäsin kyllä. Vaikka pelkäsin oman motivaationi puolesta, että kuinka nopeasti mä tätä sain tehtyä. Lopulta sain tehtyä tämän valmiiksi ajallaan, yes. Jäljellä nämä kaksi läpipeluuta tänä vuonna, eli Sordin Nutslocke, joka on sekin ihan kohta lopuillaan, ja sitten on Mega Man X8 läpipelu, jossa pitää vähän kiskasta itteeni nyt niskasta, että nyt poika, me pelaa sitä X8 itekses, harjoittelet sen finabossi, että sä voit kuvata ja sarjan loppuun nopeasti. Ja nämä kaksi jäljellä olevaa saadaan loppuun ja valmiiksi tuolla joulukuussa. Ja mä lopetan tämän siihen, että kun mä voitan tämän main tästä, että sen aikana en puhu enää mitään sen ylimääräisempiä kuin, että mulla on teille katsojakysymys jälleen kerran, ja se kuuluu seuraavanlaisesti, eli mikä oli teidän suosikkitiimeinen tästä koko joukkueesta? Oliko se Carnivore nimeltä Morsian, Alakazam Taikuri, Lunatone Lunariitti, Metacross Crossikka, Medicham Chuggy vai Starmie My Sapphire? Mikä on teidän lempi Pokemon tästä partystä? Kertokaa se tuolla kommenttikentässä. Ja se oli siinä. Lopputekstit on ohi ja nyt on aika siirtyä tämän loppupuheiden jälkeiseen matsiosuuteen, joka lopettaa tämän läpipeluun. Nimittäin me ollaan nyt taas siellä kotilammella, täällä Little Ruttonin lähellä. Täällä ollaan 103. Nostalgista, eiks vaan? Muistatko tuon pikku lammelt? Sen lähellä taisteltiin. Joo, kyllä mä muistan. Siitä on 3 kuukautta aika. Syksyllä aloitettiin. Arska, voisitko tehdä yhden jutun mulle? No mitäs? Mitä mä voin tehdä sulle, naapurini? No niin, taistellaan vielä kerran. Vielä kerran, okei. Okay. Haluan tietää, mitä olet oppinut matkaasi, mitä olet tuntenut ja kokenut tuolla noin. Haluan ymmärtää sinusta kaiken, sinusta ja pokemoneistasi. Ja sitten opit jotain vähän minustakin. Abs. Mutta matsit halusit ja sen saat.
Pokemon Trainer Mei. Rivaltema on kyllä erittäin hyvä kans, että se on suuri plussa. Kaikki boksut ovat mystisesti hiilaantuneet. Mutta eihän tuo nainen minulle mitään mahda. Kiviä vähän sekaa ja noin. Ei tarvi mega kehittää ketään. Kukaan ei saa expaa, että se on ihan sama kuka täällä hakkaa ja ketä. Se on ihan sama kuka täällä hakkaa ja ketä. Tuodaan nyt kaikki näytille. Tai ainakin yritetään tuoda. Ellei nää main boksut yhtäkkisesti vaikka hakkaa meitä. Svelo ja Raichu löytyy sen tiimistä. Sitten löytyy yksi Grass, yksi Fire ja yksi Water-tyypin Pokemon. Makarko on seuraava krossikko. Että se oli sellainen läpipelu tämä Pokemon Alpha Sapphire Mono Psychic. Jäljellä on enää 3 Ghost, Ice ja Fairy. Ne on jäljellä enää ja niistä on tulossa läpipelut ensi vuonna, jolloin mun monourakka saadaan päätökseen. Sen jälkeen mä oon käynyt kaikki 18 Pokemon-tyypitystä läpi joissakin valikoiduissa Pokemon-peleissä vuodesta 2013 tähän päivään. Tosi nostalgista. On se nostalgista. Pitkä matka on kuljettu, mutta matka on vielä vähän jäljellä. Kohta se maali näkyy ensi vuoden puolella. Veilardille Thunderboltti niskaan ja se oli siinä. Viimeinen Pokemon on Skeptile ja täytyyhän nyt minun näyttää vielä. Viimeinen megakehitys, Megamorsian ammu Q-Blast. Siitä niin. On se nyt luonnollista, että mun tiimikapteeni pääsee näyttämään, miten homma hoituu. Meikin mega kehittää Skeptileensä, joka on tosi siisti mega-evoluutio, not gonna lie. Morsianin Moonblast, ja se on terve menoa, Skeptile putoaa siihen. Näin. This is the way you finish the game. Hän hävisi taas. Sori, Mei, me ollaan ihan eri liigassa. Kiitti, Arska, sä oot tosiaankin champion. Tavattu niin paljon eri ihmisiä. Kohdattu niin monia pokemoneja. Pelkkiä saikin pokemoneja. Vähän villejäkin. Mutta se on vaan niin... On ollut tosi hauskaa. Niin on. Mutta kaikki hyvä loppuu aikanaan. Niin loppuu tämä läpipeluukin, ihmiset. Siinä meteorisateet. Pokemon Alpha Sapphire. Se oli siinä, arvon ihmiset. Oikein paljon kiitoksia, että katsoitte tämän läpipeluun. Ja niin me nähdään seuraavien läpipeluprojektien parissa ja ensi vuonna seuraavien monojuoksujen parissa. Iso kiitos teille tästä vuodesta monojuoksujen parissa. Nähdään ensi kerralla. Se on mun puolesta, mor, jens.